Tämä on Gimaran päivämäärä video. Voit käyttää videota, jos et voi nukkua, et saa unta. Tai voit käyttää videota, jos sinun opiskelijat eivät tee kotitehtäviä, voit rangaista heitä tällä videolla. Mihin muuhun voit käyttää videota? Esimerkiksi nukkua päivällä koulussa. Mitä muita ideoita sinulla on? Kerro meille kommenteissa. Nyt opiskelemme päivämäärät. Ensimmäinen ensimmäistä. Toinen ensimmäistä. Kolmas ensimmäistä. Neljäs ensimmäistä. Viides ensimmäistä. Kuudes ensimmäistä. Seitsemäs ensimmäistä. Kahdeksas ensimmäistä. 9. ensimmäistä. 10. ensimmäistä. 11. ensimmäistä. 12. ensimmäistä. 13. ensimmäistä. 14. ensimmäistä. 15. ensimmäistä. 16. ensimmäistä. 17. ensimmäistä. 18. ensimmäistä. 19. ensimmäistä. 20. ensimmäistä. 21. ensimmäistä. 22. ensimmäistä. 23. ensimmäistä. 24. ensimmäistä.
25.1. 26.1. 27.1. 28.1. 29.1. 30.1. 31.1. 1.2. 2.2. 3.2. 4.2. 5.2. 6.2. 7.2. 8.2. 9.2. 10.2. 11.2. 12.2. 13.2. 14.2. 15.2. 16.2. 17.2. 18.2. 19.2. 20.2. 21.2. 22.2. 23.2. 24.2. 25.2. 26.2. 27.2. 28.2. 1.3. 2.3. 3.3.
4.3. Viides. 3. 6.3. 7.3. 8.3. 9.3. 10.3. 11.3. 12.3. 13.3. 14.3. 15.3. 16.3. 17.3. 18.3. 19.3. 20.3. 21.3. 22.3. 23.3. 24.3. 25.3. 26.3. 27.3. 28.3. 29.3. 30.3. 31.3. 1.4. 2.4. 3.4. 4.4. 5.4. 6.4. 7.4. 8.4. 9.4. 10.4.
neljättä. Yhdestoista neljättä. Kahdestoista neljättä. Kolmastoista neljättä. Neljästoista neljättä. Viidestoista neljättä. Kuudestoista neljättä. Seitsemästoista neljättä. Kahdeksastoista neljättä. Yhdeksästoista neljättä. Kahdeskymmenes neljättä. Kahdeskymmenes ensimmäinen neljättä. Kahdeskymmenes toinen neljättä. Kahdeskymmenes kolmas neljättä. Kahdeskymmenes neljäs neljättä. Kahdeskymmenes viides neljättä. 26. neljättä. 27. neljättä. 28. neljättä. 29. neljättä. 30. neljättä. 1. viidettä. 2. viidettä. 3. viidettä. 4. viidettä. 5. viidettä. 6. viidettä. 7. viidettä. 8. viidettä. 9. viidettä. 10. viidettä. 11. viidettä. 12. viidettä. 13. viidettä. 14. viidettä. 15. viidettä. 16. viidettä. 17.
viidettä. Kahdeksastoista viidettä. Yhdeksästoista viidettä. Kahdeskymmenes viidettä. Kahdeskymmenes ensimmäinen viidettä. Kahdeskymmenes toinen viidettä. Kahdeskymmenes kolmas viidettä. Kahdeskymmenes neljäs viidettä. Kahdeskymmenes viides viidettä. Kahdeskymmenes kuudes viidettä. Kahdeskymmenes seitsemäs viidettä. 28. viidettä. 29. viidettä. 30. viidettä. 31. viidettä. 1.6. 2.6. 3.6. 4.6. 5.6. 6.6. 7.6. 8.6. 9.6. 10.6. 11.6. 12.6. 13.6. 14.6. 15.6. 16.6. 17.6. 18.6. 19.6. 20.6. 21.6. 22.6. 23.6.
kuudetta. Kahdeskymmenes neljäs kuudetta. Kahdeskymmenes viides kuudetta. Kahdeskymmenes kuudes kuudetta. Kahdeskymmenes seitsemäs kuudetta. Kahdeskymmenes kahdeksas kuudetta. Kahdeskymmenes yhdeksäs kuudetta. Kolmaskymmenes kuudetta. Ensimmäinen seitsemättä. Toinen seitsemättä. Kolmas seitsemättä. Neljäs seitsemättä. Viides seitsemättä. Kuudes seitsemättä. Seitsemäs seitsemättä. Kahdeksas seitsemättä. Yhdeksäs seitsemättä. Kymmenes seitsemättä. Yhdestoista seitsemättä. 12.7. 13.7. 14.7. 15.7. 16.7. 17.7. 18.7. 19.7. 20.7. 21.7. 22.7. 23.7. 24.7. 25.7. 26.7. 27.7. 28.7. 29.7. 30.7.
31.7. Ensimmäinen 8. Toinen 8. Kolmas 8. Neljäs 8. Viides 8. Kuudes 8. Seitsemäs 8. Kahdeksas 8. Yhdeksäs 8. Kymmenes 8. Yhdestoista 8. Kahdestoista 8. Kolmastoista 8. Neljästoista 8. Viidestoista 8. Kuudestoista 8. Seitsemästoista 8. Kahdeksastoista 8. Yhdeksästoista 8. Kahdeskymmenes 8. Kahdeskymmenes 1.8. Kahdeskymmenes 2.8. Kahdeskymmenes 3.8. 24.8. 25.8. 26.8. 27.8. 28.8. 29.8. 30.8. 31.8. 1.9. 2.9. 3.9. 4.9. 5.9. 6.
9. Seitsemäs 9. Kahdeksas 9. Yhdeksäs 9. Kymmenes 9. 11.9. 12.9. 13.9. 14.9. 15.9. 16.9. 17.9. 18.9. 19.9. 20.9. 21.9. 22.9. 23.9. 24.9. 25.9. 26.9. 27.9. 28.9. 29.9. 30.9. 1.10. 2.10. 3.10. 4.10. 5.10. 6.10. 7.10. 8.10. 9.10. 10.10. 11.10. 12.10. 13.10.
kymmenettä. Neljästoista kymmenettä. Viidestoista kymmenettä. Kuudestoista kymmenettä. Seitsemästoista kymmenettä. Kahdeksastoista kymmenettä. Yhdeksästoista kymmenettä. Kahdeskymmenes kymmenettä. Kahdeskymmenes ensimmäinen kymmenettä. Kahdeskymmenes toinen kymmenettä. Kahdeskymmenes kolmas kymmenettä. Kahdeskymmenes neljäs kymmenettä. Kahdeskymmenes viides kymmenettä. Kahdeskymmenes kuudes kymmenettä. Kahdeskymmenes seitsemäs kymmenettä. Kahdeskymmenes kahdeksas kymmenettä. Kahdeskymmenes yhdeksäs kymmenettä. Kolmaskymmenes kymmenettä. Ensimmäinen yhdettätoista. Toinen yhdettätoista. Kolmas yhdettätoista. Neljäs yhdettätoista. Viides yhdettätoista. Kuudes yhdettätoista. Seitsemäs yhdettätoista. Kahdeksas yhdettätoista. Yhdeksäs yhdettätoista. 10.11. 11.11. 12.11. 13.11. 14.11. 15.11. 16.11. 17.11. 18.11. 19.11. 20.11.
21.11.11. Kahdeskymmenes toinen yhdettätoista. 26.11. 27.11. 28.11. 29.11. 30.11. 1.12. 2.12. 3.12. 4.12. 5.12. 6.12. 7.12. 8.12. 9.12. 10.12. 11.12. 12.12. 13.12. 14.12. 15.12. 16.12. 17.12. 18.12. 19.12. 20.12. 21.12. 22.12. 23.12. 24.12. 25.12. 26.12. 27.12. 28.
12. Kolmaskymmenes kahdettatoista. Kolmaskymmenes ensimmäinen kahdettatoista.